Miten seuraatko tästä meemikulttuuria? Ootko seurannut esimerkiksi Tonnin Setelin matkaa tuolla somemaailmassa? No, Tonnin Setelin näköjään menee kyllä ihan omalla painollaan, että mun ei tarvitse sen eteen tehdä yhtään mitään. Että se on hämmästyttävää, kuinka niin kuin tietysti yhdestä tuollaista jutusta saattaa tulla tuollainen. Mutta sehän on ihan hauskaa se vaan. Sitä ehkä silloin osannut arvata, että tämä on nyt se juttu, mikä elää sitten. No, ei todellakaan, ei sitä kyllä silloin tehdessä voinut kuvitellakaan. Että nythän se tuolla taas elää uutta nousua ja kukoistusta.